126 asuntoa ja 2 suht samankokoista taloa tässä saneerataan nyt, ja tämä saneeraus aloitettiin viime vuoden syyskuussa ja tulee valmiiksi tuossa toukokuun alkuun mennessä. Tässä saneerauksessa uusitaan kaikki vesijohdot, koko taloyhtiö, myös tonttivesijohto ja talojen väliset ulkopuoliset putkistot. Ja sitten tässä uusitaan taloyhtiön lukuun 21 kylpyhuonetta, jotka on teknisen käyttöikänsä päässä. Ja tietysti osa sähköistä uusitaan niissä asunnoissa, missä kylpyhuoneet uusitaan myös. Valittiin toimittajaksi Pipe Moduli, joka on tunnettu toimittaja, ja myöskin ollaan Pipe Moduli tuotteita käytetty jo vuosikausia näissä erinäköisissä ja kokoisissa peruskorjauksissa, linjasaneerauksissa ja ihan hybridikäyttövesisaneerauksissa. No tässähän Pipe Moduli on sinänsä ykkönen, eli aikataulujen puolesta niin ollaan kaikki aina saatu ajallaan niin kuin ollaan sovittu. Meillä on tosi paljon erikoismittaisia koteloratkaisuja tässä kohteessa nimenomaan. Kulmapalat on teetetty kaikki, huoneistokotelot on teetetty eri mittaa. Käytännössä kaikki mitat, mitä täällä on näillä koteloilla, niin kaikki on semmosia ei-standardimittaisia. Eli Mikko Hölttä Pipe Modulilta on nämä kaikki käynyt meidän kanssa erikseen läpi, ollaan mitoitettu ne yhdessä ja ollaan saatu tänne toimiva koteloratkaisu aikaiseksi. Tarkoitus oli saada teknisesti semmoinen koteloratkaisu, mikä on helposti avattava. Suunnittelijat oli se suunnitellut tuohon porrasaukkoon kulkevaksi, niin silloin me ei tarvitse lävistää porrastasanteita. Se kotelon asentaminen ja ryhmittäminen on paljon helpompaa. Sen avaaminen jälkikäteen, kun sähkösaneeraus tehdään, niin on helpompaa. Ja niissä on vuodoilmaisimet joka kerrostasanteille omat. Silloin jos tulee mahdollinen kotelovuoto tai muuta, se tulee helposti esille. Saadaan kotelo avattua heti, tarkastettua, että mikä siellä mahdollisesti on vikana. Ja myöskin Pipe Modulilla on se hyöty, eli täällähän on oma yksikkönsä palosuojattu osasto näille sähkönousuille tehty. Eli ne on putkien kanssa eri osastossa, vaikka ne kulkeekin samassa kotelossa, niin se kotelon ratkaisu on toteutettu niin, eli ne on eri palo-osaston takana. Kaikki on avattavia. Huoneistokotelot, käytäväkotelot, porrastasanteiden alakatoissa on luukkuja. Mahdollisuuksien mukaan joko luukon suurentamisella tai pohja-avaamisella saadaan sähköt vedettyä porraskäytävän tasanteilla myös. Siellä on valmiiksi tehty sähkövaraukset koko yhtiö, eli käytännössä niin mitään kotelo- tai hyllyratkaisuja ei tarvitse rakentaa, vaan oikeastaan vedetään vaan piuhoja ja vaihdetaan keskukset. Ensin aina vastaanotto sille koteloratkaisulle on se, että kauhean näköinen, mutta sitten kun nyt on valmista pintaa ja koteloa niin paljon jo, niin asukkailta paljon kiitosta tullut siisteydestä, ja myöskin kun ne tulee valmiiksi maalattuna työmaalla, ne pätkitään mittaa, kiinnitetään, niin se nopeuttaa prosessia ja myöskin vaivattomampi tapa myöskin asukkaille tämä koko koteloratkaisu. Ne on vakiosävyyn maalattu. Niitä saa eri värisinä, niitä saa vakiosävystä poiketa just sillä sävyllä, kun haluaa suoraan tehtaalta, mutta nämä on otettu vakiovalkoisen sävyyn. Myöskin nämä huoneistokotelot että porraskäytävän nousukotelot. Nämähän on kaikki numeroitui paloja kerroksittain, ja ne on sitten helppo, ne tulee suurin piirtein oikeassa järjestyksessä, niin ne niputetaan kontteihin vaan ja saadaan asennettua porras kerralla aina. Ja kannet ja kaikki muutkin, niin ne on numeroitu, ja nämä yhdyskappaleet, niin ne on tehty mittotilauksena tänne ihan meidän alueemme mittojen mukaan. Saatiin kyllä hyvin menee kaikki putket ja tekniikka siinä muutenkin. Siinä meni varmaan päivän työtunnit 2-3 mieheltä aina per nousu, ja kyllä siinä voi varmaan semmoisen 3 työpäivää varaa niin kuin per porras. Ja siis asuntokotelot on myös tehty meidän halumien mittojen mukaan, ja aluksi asukkaat tuli aika skeptisiä niiden suhteen, mutta tosi moni on ottanut kyllä hyvin ne vastaan, että ne on aika huomaamattoman välissä. Tyytyväisiä ollut. Kehunut, kun on hienon näköistä. Siellähän ropataan se pohja kiinni ensiksi kattoon, ja sitten tekee putkimiehet työnsä ja eristäjätyönsä, ja sen jälkeen tullaan meillä laitetaan kannet kiinni. Meillä oli jo niin kuin Matti Pontinen 8,5 kuukauden aikataulu, niin sanon, että pelkästään kotelointijärjestelmät toi meille se 2-3 viikkoa nopeamman aikataulu, ja tullaan kuukautta etukäteen valmiiksi 7,5 kuukaudessa.